No juu, Katajanokka on Helsingin hyvin erikoinen alue Helsingissä. Siis silloin kun Helsingistä tuli pääkaupunki ja rakentui toi valtavan hieno empirikeskus, niin tämä oli köyhälistöä, kalastajia, merimiehen leskiä, vankeja. Pieni kuritushuone oli siellä. Eli siis se oli laita Helsinkiä, kunnes sitten Uspenskin katedraali siellä rakennettiin 1860-luvulla ja sen jälkeen rakentaminen alkoi toden teolla 1890-luvulla ja sitä jatkui sitten 1910-luvulle jugendtina kyllä Suomen hienoin jugendalue. Mutta sitten toi toinen puoli, eli itäpuoli, oli armeijan käytössä. Siellähän on tämä valtavan komea merikasarmi ja sen ympäristössä oli sitten armeijaa, eli käytännössä venäläinen sotalaivasto. Ja sittemmin Valmetin telakka, siellä tehtiin miehistöveneitä, suuria Volgan työmaita varten silloin, kun Neuvostoliiton ja Suomen välinen kauppa oli hyvässä kunnossa. Ja siellä oli romuttamo ja siellä oli kaiken maailman niin kuin sekalaista hommaa ja pultsareita, yömajoja ja semmoista. Ja niin vielä vankila keskellä, nämä lurjukset siellä lusia ja siinä oli kaikenlaista semmoista yhteydenpitoa ennen kännyköiden aikaa. Ja semmoista vielä. Sitten yhtäkkiä 60-luvun lopulla päätettiin, että Valmet siirtyy Vuosaareen, eli telakka siirtyy Vuosaareen ja koko alue siirtyy Helsingin kaupungin omistukseen. No silloin, kun Katajanokan kaavoitus aloitettiin, siis siitä on jo 50 vuotta, olimme vihaisia nuoria miehiä, niin kuin nuoret miehet yleensä. Nyt ollaan jo hyvin paljon sovinnollisempia. Eli olimme kirjoittaneet Ville Helanderin kanssa pamfletin, jossa vaadittiin liikenteen laajentumisen estämistä, eli henkilöautolle ei pitänyt jatkuvasti antaa lisää tiloja, puita kaataa ja niin edespäin. Ja toinen pääjuttu oli, että vanhoja rakennuksia ei purettaisi. No 70-luvulla niin tämä purkamisinto oli vielä 60-luvulla ja 70-luvullakin oli aika iso. Ja itse asiassa vanhat suunnitelmat olivat edellyttäneet, että koko siis Katajanokka purettaisiin. Se oli tosin diplomityö vaan, mutta oli sen ajan henki. Vain jotkut jugendhelmet säilytettäisiin. No tää nyt ollaan tässä Haakkoninlahden rannassa, johon tulee siis sinne rakennettu ranta muuten, mutta nämä avokalliot kyllä säilytetään. Ylipäänsä halutaan säilyttää kallioita ja luontoa mahdollisimman paljon. Kävelyranta koko pituudelta ja siihen tulee sitten ravintola ja kahvila ja sen tapasta. Pääsee suoraan raitiovaunulla siihen ihan viereen. Siis tätä Kruununvuoren rantaa, jos varmaan ihmetyttää, että miksi näin hienoa paikkaa ei ole rakennettu aikaisemmin, mutta sitä ei päästy rakentamaan sen takia, että täällä oli tämä öljysatama. Se oli kaupungin maalla ja vuokrasopimus oli voimassa 2010 asti. Ja sitten suunniteltiin 2000-luvun alussa ja 2010 jälkeen se rakentaminen sitten kohta alkoikin täällä.
Mä oon ollut tämän suunnittelussa mukana ihan alusta asti. Silloin kun tätä ruvettiin miettimään, mitä tästä tulee, niin silloin sain tämän suunnittelutehtävän. Ja tällaisen alueen suunnitteluhan ei koskaan ole, että yksi ihminen sitä suunnittelee, vaan siinä on tietysti iso ryhmä suunnittelemassa. Että siinä oli mun lisäksi yleensä 2 arkkitehtiä ja sitten maisema-arkkitehti ja liikennesuunnittelija, teknistaloudellinen asiantuntija. Ja oltiin yhteydessä sosiaaliseen puoleen ja kauppaan ja kaikkiin tahoihin, jotka on oleellisia tällaisessa suunnittelussa. Alussahan sitä tietysti ensin otetaan siis kaikki tieto, mitä alueesta on. Eli käydään ensinnäkin paikan päälle ja tutkitaan tarkkaan tämä alue, että mitkä on hienoja paikkoja, missä on hienot näkymät, missä on hienoa luontoa, mitä halutaan ehdottomasti säilyttää ja mikä tässä ei ole ehkä niin tärkeää. No, tässähän ei niin varsinaisia rakennuksia juurikaan ole paljon, mitä säilytettäisiin, koska tämä on ollut öljysatama. Mutta tämä öljysatama, kun se oli kuitenkin niin 100 vuotta Helsingin historiaa ja hyvin näkyvää historiaa, niin ajateltiin, että siitä olisi kyllä hyvä säilyttää jotain. Päädyttiin 2 säiliöön, toista on tehty tuo valotaideteos ja sitten toinen säiliö tuolle. Ja sitten on vielä 3 pienempää säiliöä, jotka jotenkin pannaan tuolle julkisiin tiloihin ja ne voi olla jotain mainospylväitä tai jotain, katsotaan nyt sitten. No Kateenokkahan on mulle hyvin rakas ja tuttukin. Minun lapseni ovat 9. polven Helsingissä syntyneitä. Mun isoisäni isä oli niitä ensimmäisiä asukkaita siinä Talbergin huvilassa 1898. Geselius Lindgren-Saarinen eli Kansallismuseon arkkitehtien suunnittelemassa talossa. Ja olin tehnyt diplomityön vielä Kateenokasta. Siis mä voin sanoa, että tunsin Kateenokan erittäin hyvin ja se oli jo mulle aika rakas silloin, kun sitten järjestettiin kilpailu ja me voitettiin se kilpailu ja sen jälkeen astuttiin Helsingin kaupungin palvelukseen, jossa sitten eläköidyin jo yli 10 vuotta sitten. Kateenokan kilpailu koski koko Kateenokkaa ja siinä kilpailuehdotuksessa ehdotettiin hyvin määrätietoisesti, että vanhat rakennukset kunnostettaisiin ja käytettäisiin uudestaan. No kun sitten suunniteltiin tämä uusi alue, niin mehän olimme tietysti sitä mieltä, että mitä edeltäjät olivat tehneet, oli pelkkää potaskaa ja meidän pitäisi nyt tehdä paremmin. Ja se paremmin oli oikeastaan 2 asiaa. Toinen oli tiili. Punatiiltä ei oltu käytetty laajamittaisesti kuin joissakin harvoissa kohteissa 1950-luvun jälkeen. Tiiltä uudestaan, koska se on varma materiaali ja se kestää satoja vuosia. Katso nyt Uspenskin katedraalia tuossa noin. Se tiili on säilynyt, eikä toi ole ensimmäinen kerta, kun ne tiilet käytettiin, vaan kun englantilaiset ja ranskalaiset pommittivat Bomarsundin linnoituksen 1855, niin siinä vapautui tiiliä aivan valtavat määrät. Ja ne siirrettiin tuohon kirkkoon ja käytettiin uudestaan siitä. Tiili on siis äärimmäisen hyvä materiaali. Ja toinen juttu oli suljettu kortteli. Eli se yksinkertainen asia, että rakennus menee eheänä kulman ympäri. Merihaat ja muut, siinä oli erillään seisovia rakennuksia, jotka ovat ikään kuin viipaleita, voidaan sanoa laatikoita. Mutta me käännettiin laatikot menemään korttelin ympäri ja näin saavutettiin suljettu tai puoliavoin piha, joka aukeaa vain Suomenlinnaan. Niin, täällähän on aika erikoinen sijainti. Tämä on niin lähellä keskustaa, mutta kuitenkin niin kaukana. Jos mennään tuolta metrolla, niin kuin nyt mennään Herttoniemen kautta. Ja
silloin alussa suunniteltiinkin niin, että tämä on tulisi metroyhteyden päähän, koska silloin suunniteltiin Santahaminaa rakentamiseen myöskin. Ja silloin oli ajatus, että Katajanokalta tulee metroyhteys. No, Santahaminaa ei saatu rakentamiseen ja silloin metrosta luovuttiin, koska ei ollut riittävästi sitten asukkaita, että olisi kannattanut metroa rakentaa. Ja sitten ruvettiin suunnittelemaan tätä pikaraitiotietä, kun moneen eri paikkaan sovitettiin ja lopulta sitten päädyttiin tähän ratkaisuun, että se menee Kalasataman kautta Hakaniemeen. Itse asiassa niin kuin tällä tehokkuudella kun rakennetaan, niin on tehty yleensä aina ruutukaava. Suomessa siis on tehty 70-luvulta asti niin ruutukaavaa yleensä, mutta me ei nyt haluttu varsinaista ruutukaavaa tehdä. Täällähän siis niin kuin urbaanissa rakenteessa yleensä ne rakennukset reunustaa katuja. Mutta sitten täällä pihatiloissa on aika villiä menoa sillä tavalla, että täällä sitten niin kuin luovuttiin siitä ruutukaavasta ja nämä pihat, esimerkiksi tämä on koko korttelin mittainen piha, joka sitten jakautuu osiin näillä rakennuksilla itse asiassa. Täällä voi kulkea niin kuin koko korttelin mitalla. Me haluttiin tänne erilaisia talotyyppejä ja erilaisia mittakaavoja myöskin, että oli myöskin semmoista inhimillistä mittakaavaa matalaa, ettei kaikki ole korkeita. Tämä Engelin suuremmoisin sommitelma, tämä merikasalmi, sehän on 300 metriä pitkä. Sitten kun piti rakentaa uutta kaupunkia, niin meille, eli Ville Helander, joka sitten on ollut toiminut rakennustaiteen historian professorina teknisessä korkeakoulussa, hänestä oli hyvin tärkeää, että mikään rakennus siellä taustalla, uusi Katajanoka, ei ikään kuin kurkista sen merikasarmin ylle, vaan merikasarmi on se tärkein juttu ja kaikki muu alistuu siihen. Siksi 6 kerrosta oli maksimissaan ja sitten se porrastuu alue merelle päin, että kaikki vähän näkee merta, Suomenlinnaa, Suomenlahtea. No, tämä on nyt 50 vuotta sitten ja sen jälkeen on hirveän paljon muuttunut. Toi makasiinirivistö siellä Uspenskin katedraalin alapuolella, siinä oli tavaramakasiinia. Siis se oli Pohjois-satama ja satamasta laivoista vietiin tavaraa suoraan makasiineihin. No se aika on kauan aikaa sitten ohitse. Nyt siellä on ravintoloita, toimistoja, asuntoja. Sen jälkeen tuossa on semmoinen vaalea rakennus, joka on vähän kulmittain. Se oli Pauligin siis kahvipahtimo. Kaikki helsinkiläiset, jotka ovat yhtä vanhoja kuin minä, eli siis aika vanhoja, niin muistavat kahvin pahtimon hajun, joka levisi ympäri Helsinkiä, jos oli sellainen tuuli. No nyt se on muutettu komeiksi asunnoiksi. Muutoksia on vaikka millä mitalla. Entiset konepajat on muutettu kouluksi. Entinen purjevarasto on koulua ja entinen maneesi, jossa säilytettiin siis tykkejä, on koulun jumppa- ja urheilutila. Täällähän ei ollut rakennuskantaa juuri lainkaan, että sitä ei pohdittu, että mitä säilyttää ja mitä ei säilytetä. Yleensähän kannattaa tietysti nykyaikana säilyttää kaikki, mikä on mitenkään korjattavissa ja mahdollista. Mutta täällä oli siis tämä öljysatama ja sitten täällä oli niinku tällainen kulttuurihistoriallinen perinne. Eli tämä on ollut Helsingin tämmöinen kesän viettopaikka 1800-luvulta alkaen. Täällä on ollut 3 kartanoa, Degerö, Tullisaari ja Stansvik. Ja niiden lähistöllä sitten on rakennettu myöskin tällaisia isoja huviloita. Esimerkiksi Stanskiin liittyy 7 huvilaa, jotka vieläkin on siellä. Ja sitten tuossa Kruunvuorossa oli 1200-luvun lopussa lähes 30 huvilaa. Se on jylhä kallio, joka oli jossain erämaassa. Ja se on sellainen pieni lampi keskellä. Eli siis tultiin höyrylaivalla, joka muuten lähti jo 1237 Helsingistä Degeröön ja vietettiin sitten kesää täällä. Sodan jälkeen siellä oli muun muassa Hertta Kuusinen, Elvi Sinervo ja muita tunnettuja vasemmistolaisia vietti kesää 10 vuotta suurin piirtein. Ja sitten siinä kävi niin, että pikkuhiljaa ne huvilat siellä rappeutui, niitä ei pidetty kunnossa eikä käytetty enää. Ja silloin kun me aloittiin suunnitella 2000-luvun alussa, niin siellä vielä oli 3 huvila, jotka ehkä olisi voinut säilyttää. Mutta nekin sitten romahti ja viimeinenkin paloi sitten. Että
Me pohdittiin kovasti tätä, että miten me voitaisiin ikään kuin jatkaa tätä kesänviettoa täällä edelleenkin ja tarjota kaupunkilaisille tätä hienoa ympäristöä. Ja itse asiassa päädyttiin siihen, että perinteiseen suomalaiseen tapaan ei mitään kummallista. Siis pääasiassa on luonto ja pääasiassa on meri ja nämä rannat. Ja tarjotaan uusi hieno uimaranta tulee tuonne. Sitten Stansvikhan on ollut julkisena alueena ja on jatkossa. Ja nyt me rakennetaan uusi hieno uimaranta. Siihen tulee tämmöinen pieni kanoottikeskus. Siis, ja venesatamia, tulee vierailusatamia ja pari venesatamaa, eli kaikkea merellistä puuhaa. Me emme ole henkilöauton ystäviä. Itse asiassa mulla ei ole koskaan ollut ajokorttia, vaan koska nyt keskustassa asun, niin ei tarvitse autoa. Mutta me olimme sitä mieltä, että ei pitäisi tehdä kävelykatoja eikä yksinomaan ajoneuvoille tehtyjä katoja, vaan kadut Katajanokan alueella on kaikille sopivia. Siis siinä on kaksisuuntainen liikenne ja pysäköinti 5,5 metrin ajoradalla. Ja autohan on 2,5 metriä. Ymmärtää, että siinä jos kohtaa toisen auton ja vielä on pysäköintiauto, niin toinen jää vaan odottamaan ja ajaa hiljaa. Ja tämä hiljaisuus ja hitaus on juuri Katajanokan uuden alueen niin kuin tunnusmerkki. Sillä kukaan ei yksinkertaisesti pääse hurjastelemaan. Tämä suurempi säiliö on nyt rakennettu tämmöiseksi valotaideteokseksi, joka on saanut jopa 12 kansainvälistä palkintoa. Me pidettiin pieni kilpailu siitä. Nythän sitä käytetään, siis sisätilaa voi käyttää erilaisiin juhliin, asukastilaisuuksiin. Siellä on tehty mainoksia, siellä on ollut tanssiteoksia. Ja sitten se vilkuttaa aina auringonlaskun jälkeen, se pyörii se valo siinä ja se näkyy aika kauas tuonne keskustaan asti.